No niin, tervetuloa täällä Jussi ja me pelataan kun kameraa 3D:nä, että kannattaa ladata tämän. Kavereitten kanssa voi sotia niin puhelimien kautta. Ja tabletin kautta. Jep, minulla on puhelin, Jussilla on tabletti. Säännöt ovat. Ei saa huijata, mennä niinku ihan lähelle. Ei saa tykittää pitkään. Niin. Peräkkäin. Jussi näytä, ettei saa tehdä näin. Ei saa tehdä näin. Yksi panos kerrallaan. Noin ei saa tehdä. Tämä on erittäin miellyttävä peli. Yhdestä osumasta kuolee. Niin kuin aina. Aloitetaanko? Kyllä. Piiloihin etsitään ja sota nyt. Mä näytin tuolla aseella sen neuvon, mutta mä en ota sitä heti. Ja jos ottaa miakan tai jonkun, niin sit saa mennä hyvin lähelle. Hei. Jep. Koska miakalla ei hyvin osu. Oi. Mä otan tän. Kai sit tiedätte GTA tai GTA San Andreas sit on tämä. Eli AK-4. Mut konekiväärillä saa 3 osumaa ottaa. Okei. Ai jumala. Ei saa hirveen kauan sitten ampua. Asuu mun kätees koko ajan. Et osu enää. Otetaan tää poliisipistooli. Otan tän makeen. Oi, osu! Osu! Mä lyöin sua siellä makella. Mun ottaa se tulee veri. Hog Friday! Tuu vaan. Oota vaan, mä otan se. Sä tulit tärsyttään kuule meikä. Oho, painu. Voi jumala. Jes, mä tuun tää kirveellä. Ei saa tulla hirveen lähelle No, sitten. mulla on lyönti jo se. No niin, jes! Sain vihdoinkin osuman. No, mene. Niillä aseilla olisi ehkä ihan sika hieno pelata. Ois kiva, jos oikeassa elämässä me sorito. No hei, tubettajat sodittai. Soti. Vaan mun täytyy kautta sua. Osu! Voi jumala. Varo vaan, Juuso. Voi jumala, miksi mä menin pois sieltä? Jumaliste. Jaka. Mulla on ainakin Voi jumala, miksi tää aina menee tonne? Click here to hurry. Päätetään peli. Peli päättyy. No niin, kuinka monta osumaa sä saat muuhun? Oliko se 2 vai 1? Mä en muista, mä olisin varmaan 5 kertaa. Joo, 5 kertaa. Joo. Kumpi voitti? Sä. Minä voitin. Jussi voittaa Jussi. No. Tästä taisi tulla aika lyhyt video. Mutta ladatkaa tämä peli ja laittakaa kommentteja. Että onko tää peli hyvä vai ei. Mutta Kannattaa ladata. nähdään ensi videoissa.